Gracias a todos. Läpin tiedä. Tervetuloa. Hieno nähdä meidän. Kiitos, kiitos. Niin muuta kuin taloksi vaan. Hirmonen työkaluvarastokin. Mutta... Täällä on korkkimatto nykyisin. On joo, saattanut. Tai tämmönen muovimatto. Vaikka muovimatto. Ei sitä myyränkoloa tossa, mikä oli. Joo, kyllä täällä on muuten niitä teipillä paikattu. Joo. Onko se mahdollista, että täällä ei koko keväänä ollut sitten havainnoita? Ei. Sen takia me ollaan tässä niin yritettykin muodostaa semmoinen, että tätä paikkaa niin ruvettaisiin arvostamaan tämän arvollisuudella tavalla. Joo. Mutta onhan nämä olleet täällä kumminkin toista viikkoa, koska täällä on merkintöjä, ei kun ne on ollut kauan täällä. Huusista tää. Harmaan sieppo läpimuuttaja. Tuntuu olevan aika huonossa ravitsemustilassa. Se on, varmaan nämä, jotka saarille putoilee yöllä, niin ne on vähän väsyneitä. Sillä on aika lailla tuo rintalasta esillä, mutta eiköhän se pärjää, kun on kaunis aurinkoinen ilma ja se pistelee täällä katajikoissa hyönteisiä tämän päivän. Tämähän on ne kaikkein pitkämatkaisin Etelä-Afrikasta. Ja näitä viimeisiä kevään muuttolintuja. Tänä vuonna ne tuli aika aikaisin niillä äitienpäivän seudun helteillä. Tuli harmaa siepot ihan yleisesti Etelä-Suomeen. Monet on siellä pesäpaikoilla. Tämä voi olla joku vähän pohjoisempi, kun se on näinkin myöhään vielä täällä Ahvenanmerellä menossa eteenpäin. Pesihän näitä Etelä-Lapissa saakka. On tietysti vielä tulemattakin kesäkuun alkuun saakka. Niitä tulee vähin erinään. Eteläisemmät ensin ja pohjoisimmat viimeiseksi. Joo, no tosta se saisi lähteä. Siinä se istu kivimuurille. Useinhan ne katsoo sitä rengasta ja nokkii sitä vähän aikaa. Mutta se on yleensä semmoinen pieni tarkastus. Ja sitten kun ne toteaa, ettei tuo tuosta lähde mihinkään, niin ei ne sitä kauemmin ihmettele. Toi on huono merkki, että tuossa on naarashaakko ja kokonainen parvi. Niillä pitäisi olla joko varhaiset poikaset perässä, taikka sitten niiden pitäisi olla todennäköisemmin, kun tämä on myöhäinen kevät, niin vielä hautumassa muniaa, mutta tuolla ne vaan uijat. Mistä se johtuu? No tuossa oli ainakin noiden huhtikuussa täällä käyneiden ornitologien päiväkirjan merkintä, että täällä on kettu saaressa. Ja nyt jos täällä vielä on myyräkato, niin kuin Etelä-Suomessa tuolla mantereella on, niin ketulla ei taida paljon muuta olla sitten ruokaa kuin linnunmunat. Ja se on voinut aika tehokkaasti haahkanpesiä rassata. Mulle outoa tää Signalsaaren kesä, taikka loppukevät. Huhtikuun lopulle saakka ollut sinä ainoana keväänä, minkä mä täällä Signalsaarella on ollut, kaikki muut. Havaintokaudethan oli syksyjä. On näihin mennyt suola jo vähän sisäänkin.
se on se välipala. Tämmönen kuollut nyt täällä. Ja mutta tää on... Tän täytyy olla viime vuoti. Ei se näin. Ei se noin valmiiksi, mutta... No en tiedä, oli tässä kyllä niin, oli ne tosi kuumat kelit. Niin oliko täälläkin silloin? Kyllä täällä oli silloin. Oli tosi hieno keli, niin mä olin just laivulla silloin. Niin, minkälaisena se säilyy? Keltiäinenkin siinä. Minkälaisena se säilyy? Tää on näin... En tän kevään vielä voinut näin kuivaa. Ymmärrä yhtään. Se on oikeuslääketieteellinen laitos hälyttää tutkimaan, milloin tää on kuollut. Ihan kuivanut jo nämä lihaksetkin. Toisaalta taas tuntuisi, että viime kesänen olisi jo vielä pahemmin perstaantunut. Mä niin. Melkein veikkaan, että tämän vuotisia on jo. Kato, ne on aika laihassa kunnossa, kun ne tänne tulee. Sitten on vähän huonosti ollut sapuskaa vielä. Niin... Sen jälkeen se heidän jälkeen tuli kylmät. Niin oli joo. Sitten runsaat 2 viikkoa, kun ne pääskyset on tullut. Ehkä se on huono onne. Joo. Mut silakka on maukas ihan tuoreena. No silakka on parhaimmillaan. Ja tämmösen perkaaminen on pyhää häväistystä, sillä sisälmyksethän ne on kaikkein herkullisimmat. Siellä on maksat ja munuaiset ja sappi antaa sen semmoisen pikantin, vähän niin kuin pippurin mausteen sille. Ja se on yleensä musta kannattaa suositella, että syö pää edellä, sillä jos syö pyrstö edellä, niin se voi mennä linkkuun tuossa. Pää edellähän kalasäsket ja kaikki aina kalan syövät. Ehkä kalas äsken kuljettaa pää edellä. Huonoin osa silakassa ja kalassa on tämä mauttomin tämä selkä, file. Ja herkullisimmat on tietysti juuri pää ja sisukset ja pyrstöt ja evien tyvet, niin kuin muissakin kaloissa. Ja ruodothan ei tunnu missään tämän kokoisessa kalassa. Että onko siinä suolaa kumminkin? No nyt mä pistin suolaa, mutta kyllä ne säämä tuolla verkosta ensin. Tuossa on verkolta tultu. Pari niin. Kappaletta sellaisinaan. Niin, siitä se oli kyllä se, riipimässä ja elävää silakkaa suuhun. Niin. Joo, kyllä ne sisälmykset on sen verran maukkaat, että muutenhan kala on suhteellisen mieto noin raakana. Suoraan tai elävänä syötynä. Suola tekee kyllä hyvää. Se on hyvä muistaa, että on 4 kalaa Suomessa, jotka on tavattoman herkullisia raakana. Joko elävänä tai kuolleena, niin silakka ja kuore ja turska ja siika. Mutta monet kalat taas on ihan kurjanmakuisia, että niitä on silloin syytä kyllä paistaa ja keittää. Eikö turskassa ole aika isot ruodot? No joo, sitä nyt ei riippu turskan koosta, mutta kyllä mä siitä sitten heitän selkärangan menemään. Mutta johonkin tuollaiseen 1/4 kilon siikaan saakka on ihan helppo syödä kaikki ne selkärankoineen ja päinneen. Tiedän, mitä sanotaan, että ruodot on terveellisiä, niissä on fosforia, mutta mä sitä tiedän, mutta ei ne ainakaan ole epäterveellisiä. Säkö et säynävää ole täällä koskaan kalastanut? Ei, kun mä en ole kalastanut tosiaan, kun silloin yhtenä syksynä vaan tuolla pohjoisrannalla vähän. Olis tiennyt, että täällä säynävä käykään. Sillä nyt olis kuullu. Tuolla se tylli taas kipittää. Niitä on vaikea päästä selvyyteen, missä se pesä on. Liehuu laajalla alalla ja varoittelee. Ja eksyttelee. Joo. Nyt on hyvä lähteä katsomaan vähän lintuja. Kyllä niitä viisi. Linnut ja kalat vuoroon, niin eihän sitä elämässä muuta tarvitsekaan.
juhlapukunen koiras. Tämäkin täytyy tämän keväinen olla, vaikka tää on jo näin kerta kaikkiaan kuivunut, mutta onhan siellä vielä kuivanutta lihaa ja se talven iljous. Tässä heinäsuussa on sitä pistetty. No onko se tää saman? Oli katoa veri. Tää oli tossa omalla jänsä sulkija. Vanhelta tää näyttää. Hienosti peilaa. Joo, tää ruskea ja sininen. Tosi näyttää jäniksiltä. Tässä on kans tää vihertävä hohto tässä. Metallihohto, joo. Se on ihan pelkästään syönyt nahkaa tää. Siinä on joku aikaisemmin syönyt sen itse jäniksen ja sitten tälle on jäänyt tälle yhdelle vesselille sitten se loppu, eli se nahka, mikä ei ole nälkä ensimmäiselle kelvannut, eli nälkään syödään vaikka pieniä kiviä, mutta tätä. Oliko siellä puussa variksen pesä vai? Oli, siellä oli 4 poikasta, mutta ne on ihan pikkusia vasta. Ei riitä. Tää on 9. Niin joo, mutta mitäs tää on tää? Se on ihan kireä tuolta, ei se riitä tähän. No se pitäis riittää. No, vai venytetäänkö väkisin? Niin se menee. Sä venytät väkisin sitä. No aina. Niin. Nyt päästiin. Tuossa tuota raatetta kasvaa tuossakin lätäkössä ihan riittävästi. Tuolta menee, niin se on uusi, siellähän on pirunmoisia reikiä. Tästäkin ne menee heti karkkuun. Linnuille annettu mahdollisuus. Joo, mutta varmaan tää on. Se oli vaan uuden näköinen. Onko tässä ehkä tätä taskua enemmän kuin silloin? Mitä haukkuja täällä lähinnä on? No varpushaukan muttoreittihän syksyllä kulkee. Taitaa puolet Svennoskandia. Taka, ei nyt Svennoskandia, mutta länsi Venäjän ja Suomen varpushaukoista mennä Singilseerin kautta. Kun se on niin raukkamainen ylittämään aukeita, että monet nekin, jotka yrittää Porkkalanniemen kärjestä ulos merelle, nekin vielä kääntyy rannikkoa seuraamaan. Loppujen lopuksi ne vasta täältä menee tästä kapeammalta kohdalta sitten Ruotsiin ja edelleen. Eikö tunnu niin kuin, että ollaan turvallisissa käsissä, kun nuo ruotsalaiset tuo ampuu tykeillä? Joo. Se on kyllä niin valtavaa. Siis ne on ampunut, se oli samanlaista jytinää joka päivä viikosta ja kuukaudesta ja vuodesta toiseen 50-luvulla. Miljardeja paukkuja ne on tuo rannikkotykistö ampunut. Ei missään maailmassa ole kyllä niin hirmuisen militaristista kansaa kuin nuo ruottalaiset. Ne ei ole päässyt oikein sotiin koskaan. Niin joo, ne ampuu varmaan paljon enemmän niin kuin vuotta kohti kuin mitä jossain toisessa maailmansodassa ammuttiin. Ainakin tykeillä. Mikäs se oli se pisin jakso, kun sä oot täällä ollut ihan yksin? Olisin mä 4 kuukautta ollut. Joskus kun mä olin uuteen vuoteen saakka. Joulu, marras, loka, syys. Saattaa olla enemmänkin. Mä tulin vähän eri aikoina elokuussa tän. Mulla on ollut 1000 pönttöä yhtä aikaa maastossa Hämeessä, mutta siitä on hirveän kauan, kun mä oon uutta pönttöä mihinkään lyönyt. Niin ihan jo unohdan, että täytyy lyödä naula perä. Jätitkö sä sen maahan sen pöntön, minkä mä sulle toin? Silloin. Joo, ei se ainakaan vielä ole puus. Panna vaikka se myöhästyy tältä vuodelta kyllä. Toivotaan, että on joku sellainen myöhäinen pesiä. Kakkospesiä.
Eikö se narusysteemi ole hyvä? Onko se paljon monimutkaisempi kuin tämä, kun tämä vaan muistaa naulata? Täytyy panna vähän alemmas. Joo. Vieläkin noita kädessä noita nauloja, se ei edistä tätä. No. Joo, tuuli aina haittaa silloin, kun minä olen vasaran varassa. No senkin takia mielelläni käytän naulaa, että saattaa olla, että se puu lähtee mätänemään. Ja luonnossahan ei terveellä puulla ole mitään virkkaa. Vasta kun puu on sairas ja rupeaa lahoamaan, niin silloinhan se kaikille hyönteisille ja linnuille ja siipioraville ja kaikille se on silloin hyväksi. Lahopuu vastaa 1000 elävää puuta. Kyllä se siinä pysyy. Kyllä. Pitäisikö se tyhjentää nyt sitten säännöllisesti joka vuosi vai mikä on? Sikäli kun siellä on jotain tyhjentämistä, mutta kyllähän kottaraanihan on nyt ainoa lintukaan oikeastaan, joka tyhjentää itse. Niin se on tosiaan ainoa. Sitä ei, kottaraisen pönttöä ei tarvitse sitten tyhjentää. Mihinkä ne on oikein hävinnyt? Se teho maataloudessa ei ole sille sopivaa ravintoa enää niillä tamppaantuneilla kovilla pelloilla. Ja ne syö sitten, niille lierot ei kelpa. Vaikka ne syö niitä tai vie poikasilleen, mutta poikaset saa ripulin ja sitten ne hukkuvat pönttöihin. Se on monessa paikassa tutkittu, että se on siitä kiinni. Saattaa sitten ehkä yksi poikainen niiden toisten poikasten ruumiiden päällä selviytyä sitten sen verran kuivana, että se pääsee ulos. Se on vallan surkeeta se kotteraisen pesintä. Crash bomb. Joo, täällä on toinen. Ota kiinni vaan. Pajulintuja vai? Punarinta ja pajulintu. Ai punarinta, joo. Se oli eilenkin täällä. Se on nätti tipu. Tirtiaali. Pyrstöstä eikä ennen keväällä tiedä mitään. Nehän on ihan terävät. Joo. Niin on nuorella kyllä pitää sen tiedä. Muista tätä kevätpukua. Joo, niin tuollahan mulla renkka. Se oli se harmaa siepa. Rengas oli 644 ja tää on 645. Tää on viime kesän poika, niin silloin tuossa siiven peitin höyhenillä vielä ne vaaleet laikut aika isot. Ja kuinka vanhaksi se voi elää? No, 10 vuotta varmaankin. Mutta keski-ikähän ei kuin 2-3 vuotta. No niin, tuossa näkee 2 eri rengaskokoa, pienin ja suurin. On siinä melkoinen ero. Kaikkea siltä väliltä sitten. Joo, ja eri materiaaleista. Päästetäänkö se tosta? Oi. Ihmettelee nyt, että mikä hän on jalassa siellä. Joo, ja on niillä jotain soidinta. No nyt. Tuli punaiset jalat. Kyllä se on verraton vekkuli. Se on sisämaan ihmiselle vähän outo ilme. No on.
Mäkin on usein vuosien välitä, ennen kuin mä taas oon joskus saaristossa tai merellä. Niin niitä kattelee ihan kuin uusina elämyksinä. Kalan syöjähän toi on. Mutta niillä on ne määrätyt kalat, mitä ne suosii. Onpa toinen kotilintu täällä näin keväällä, toi riskillä. Punaiset jalat näkyy. Joo, ne on. Valoo vasten hyvin. Mutta tossa, silloin kun se laskeutuu, niin varmaan pystyisi näkemään, onko sillä rengas, kun tarkkaan katso. Katso minne hyvää, niin on riskillä. Oliko nämä verkot periaatteessa samanlaisia siinä? Ei sehän silloin verkkoja ollut ollenkaan. Tämä on mulle ihan myöhäisten aikojen ihmettä tämä verkkopyynti. Ne oli noin suuret Helgolannin rysät, joita oli aluksi kaksi ja sitten tehtiin minun aikanani kaksi lisää. Että oli neljä semmoista. Nehän oli noita, tämä olisi ollut noin suurimmat, ainakin 5 metriä korkeita ja pituutta. Toistakymmentä metriä varmaan, semmoinen kapeneva rysä, jossa siellä päässä siellä, niin oli semmoinen vino, tai kaksi vinoa lasia ja sitten semmoinen pyörähtävä rautalanka kampa, kun linnut, semmoinen herkästi pyörähtävästi, kun linnut luisti niitä laseja myöten. Ensimmäinen oli loivempi ja sitten jälkimmäinen pystympi, niin sitten ne joutui semmoiseen häkkiin, josta ne sai käsin. Se oli läppä, josta käsi pantiin sisään ja sieltä ne otettiin sitten kiinni. Ja siitä kammasta ei päässyt takaisin sinne ylös pyydykseen. Ja sen perustui ajamiseen sitten kaikki, ettei ne sinne mennyt itsestään muuta kuin satunnaisesti joku joskus. Joku hurjaa vauhtia metsästävä varpushaukka taikka yöllä joku helmipöllö saattoi mennä sinne itsellään, mutta ne oli ihan harvinaisia, että siellä häkissä oli joku valmiiksi, että kyllä ne ajettiin ympäri näitä metsiköitä. Siinähän oli kova homma. No joo, kyllä se semmoista juoksua oli. Ja tietysti kun näki, että joku menee sivuun, niin oli mentävä sitten ohjailemaan sitä. Ja sitten siellä itse, kun se on 5 metriä korkea ja varmaan 10 metriä leveä siitä suulta, niin ei se suinkaan ollut vielä saatuna silloin, kun se siellä rysän etuosassa oli, että ne yritti tulla silmille ennen kuin mieluummin kuin mennä sinne kapenevaan peräosaan. Tässä oli jännähän se oli. Ja sitten siinä vähän sitten melkein puolet ajasta iltaisin, silloin kun ei muuttoa ollut, niin menin siihen, että mä vesurin kanssa näitä metsiköitä sitten kavensin sillä lailla, ettei puita ollut siinä rysän sivulla. Tämä oli semmoista kapeita rinkiä, tuo keskiniitty tässäkin itäisessä metsikössä, niin sehän oli lampaiden vuosikymmenen tai vuosisatojen lammaslaidunnuksen jälkeen. Se oli avoin se niitty. Nyt se näkyy metsittyneen, mutta silloin sitä mukaan, kun siihen vesoja tuli, niin mä aina vesoin vesurillani pois. Ja koska tämmöiset verkot sitten on keksitty? No, mähän on itse syypeä siihen. Sitä on totisesti saanut katua niin kuin muutamia muitakin asioita elämässä. Että vuonna 1958 mä ruotsalaisilla ornitologeilla näin näitä. Ja entä Suomessa ollut? Oliko nyt juuri kuultu tämmöisistä? Japanissa nämä ainakin alkuun tehtiin. En tiedä, onko nämä nyt japanilaisia. Mutta Uppsalan kaatopaikalla vielä käytiin niiden Uppsalan lintupoikien kanssa kokeilemassa ihan avomaastossa keväällä. Se oli justiin toukokuuta, niin kuin tässä nytkin ollaan toukokuussa. Ja niihin meni hirveän hyvin västäräkkejä ja muistaakseni jotain kirvisiä. Ja ne on juuri niitä lajeja, jotka ei rimpuile siellä eikä sotke itseensä kynsin hampaan sinne
verkkoliinaan, jossa mä sain hyvän käsityksen. Niitähän vaan poimittiin sieltä taskuista ja pistettiin renkaat jalkaan. En tiennyt, minkälaisia sitten on tiaiset ja laulurastaat ja käpytikat, jotka kierittää kielensäkin tuohon verkkoon. Ja hirmuisella tavalla kaulastaan ja noista kynsistä ja siipipankoista sitten kiinni tuossa verkossa. Silloin viimeisenä syksynä, 61 syksyllä, jolloin mä täällä viimeksi olin vakinaisena havainnoitsijana, niin silloin tänne, sillä välillä oli sitten hankittu Suomeen näitä verkkoja minun ideastani taikka opastuksestani. Ja silloin niitä oli ensimmäisen kerran täällä lintuasemalla, mutta kun tuli joku semmoinen tiaisvaellus. Tämä oli yhtä aikaa sitten hippiäisiä ja tiaisia oli varmaan 5-60 verkossa. Kyllä se oli ihan katastrofaalinen tilanne. Siinä täytyisi ainakin olla sitten väkeä paljon. Ja nykyään onkin ihan toisella tavalla kuin ennen. Että ennen oli aina vaan tämä yksi kerrallaan. Ja niinä vuosina etupäässä minä täällä Signilsärille, joka oli ainoa lintuasema siihen aikaan ja pitkään. Mutta nykyään on sitten isoja joukkoja lintuharrastajia samalla kertaa asemalla. Ja silloin varmaan, jos ne on kaikki sitten yhdessä näistä verkoista päästelemässä, niin silloin se ehkä jotenkin onnistuu. Mutta kyllä, mulla on se käsitys, että se on selvä huononnus, että noista suurista rysistä on luovuttu, että ne on purettu ja siirrytty pelkkään tähän verkkopyyntiin. Kyllä tämä tapaturmariski on näissä paljon suurempi. No mitä no just näitä kun tulee, kun me kutsutaan rengastustappioksi, mitäs niille sitten kävi näille linnuille, mitkä silloin, niin, mitkä sanotaan, silloin meni. No mä niin. Koitin aina syödä ne sitten, ettei ne menisi sillä lailla ihan hukkaan, että säästyisi sitten muuta luonnosta riistettyä ravintoa. Mä oon syönyt silkkiukkukeittoa sitten kylläkin, kun kalaverkko on jäänyt silkkiukkuun. Ja kyllä se on ihan yhtä hyvää kuin joku heinäsorsa. Tavattoman hyvän makuinen on silkkiukkukin. Ei ihan niin hyvän makuinen kuin sarvipällä kuitenkin.